Mä en oo mikään hullu. Miksi sä muuten käytät tollaista sanaa? No niin. No varmaan, koska mut on tuotu hullujen huoneelle. Et on nimet. Onerva Kristiina. Nyt Ei tällaista voi laittaa tänne muiden joukkoon, se pilaisi kaikki. Tänne kaltaistensa joukkoon. Tervetuloa. Nyt sinä olet minun siskoni Onerva. Sä et voi luottaa täällä kehenkään. Olet, mikä mun diagnoosi on? Kotirouvan ahdistus. Ei tasapainoisesti ihmisestä voi tehdä hullua. 6, 7, 8. Tämä väittää, että terveitä, mutta hankalia naisia olisi lähetetty Kotkakallioon uudelleen ohjelmoitaviksi. Patience. Trauma has been removed. Tässä sä oot turvassa. Kannattaisiko ihan vähän edes pelätä? Entä jos ne onkin oikeassa? Jos aina tekee niin kuin muut käskee, niin sit vasta hulluksi tuleekin.